Eli eilähän me päästiin näissä REST-asioissa jotakunkin näille maille. Ja tässä vielä pienenä kertauksena, niin silloin kun suunnitellaan rajapintoja, ja kun puhutaan ennen kaikkea näistä REST-rajapinnoista, niin silloin on tärkeää ymmärtää ja hallita myös tuo HTTP-protokolla, koska se on nimenomaan se kommunikaatioprotokolla, jota se klientin ja serverin välinen liikenne sitten käyttää. Eli sen protokollan hallitseminen silloin on tärkeää. Ja protokollassa tosiaan on näitä erilaisia HTTP-metodeita. Ja HTTP-protokollassakin, kuten tässä REST-rajapintojen ajattelumaailmassakin, niin on sama logiikka. Eli siinä käytetään sitä osoitetta tunnistamaan, että mitä dataresursseja halutaan nyt käpistellä. Ja sitten se HTTP-metodi kertoo sen, että mitä me halutaan sille resurssille tehdä. Halutaanko me luoda, halutaanko me lukea, päivittää vai poistaa. Ja aina kun te kirjoitatte selaimeen osoitekenttään jonkun web-osoitteen ja painatte enteriä, niin silloinhan siitä seuraa HTTP-protokollan GET-metodin pyyntö siihen osoitteeseen. Mutta sitten näitä muita metodeja, niin voidaan lähettää esimerkiksi, jos meillä on klienttisovelluksena vaikkapa JavaScriptilla tehty joku web-sovellus, joka etäisään selaimessa, niin JavaScript-koodista voidaan lähettää sitten näitä muita metodeja käyttäviä pyyntöjä. Ja samoin kuin jos meillä on klientti vaikka mobiilisovellus, niin sieltä voidaan kirjoittaa sitten, että no niin, lähetetäänpä nyt vaikkapa put-pyyntö tai post-pyyntö resurssin päivittämiseksi tai luomiseksi tai delete-pyyntö tuhoamiseksi. Eli nämä 4 perusoperaatiota, create, read, update ja delete, niin näistä tulee tämmöinen CRUD-lyhenne, eli jos te näette joskus jossain terminologiassa tulee vastaan CRUD application tai jotain tämän tyyppistä, niin se CRUD viittaa silloin tähän create, read, update ja delete. Suurin osa web-sovelluksistahan on juuri tämän tyyppisiä, eli niissä vaan tehdään näitä CRUD-operaatioita jollekin tiedolle. Mitä se tieto sitten on? Se voi olla vaikkapa säätietoa, se voi olla somepostauksia, se voi olla valokuvia, kuten Instagramissa esimerkiksi, se voi olla vaikkapa niitä käytettyjä tavaroiden ilmoituksia, jotain tämmöistä, ihan mitä vaan. Mutta suurin osa web-sovelluksista tosiaan pyörii näiden CRUD-tyyppisten operaatioiden ympärillä. Ja nyt kun tästä HTTP-protokollasta puhutaan, niin tässä on nähtävissä nyt esimerkki siitä, että miltä ne HTTP-protokollan mukaiset viestit sitten näyttää. Ja tämä HTTP-protokolla, niin kuin REST-arkkitehtuurikin, perustuu nimenomaan siihen, että klientti lähettää pyynnön, johon palvelin vastaa. Eli puhutaan requestista ja responsesta. Requesti on aina sen klientin lähettämä, response on aina sen palvelimen lähettämä. Palvelin ei koskaan lähetä klientille requestia, ja klientti ei ikinä lähetä responsea takaisin. Eli tämä response, korjaan requesti, HTTP-protokollassa näyttää tämänkaltaiselta, niin kuin tässä kalvokuvassa on nähtävissä. Eli HTTP-protokollassa liikutellaan tekstinpätkiä. Eli klientti lähettää tämmöisen tekstinpätkän käytännössä sinne palvelimelle, ja sitten palvelin sen saa vastaansa ja sitten parsii sen tekstinpätkän, eli tulkkaa sen itselleen ja sitten siitä parsitusta tiedosta sitten lukee, että mistä tässä pyynnössä oli kysymys. Ja HTTP-protokolla menee aina sillä tavalla, että siinä kerrotaan, että tässä ihan eka sanaa, mikä siinä viestissä on, niin se kertoo aina sen pyynnössä, että mistä metodista on kysymys. Tässä tapauksessa esimerkissä on post. Jos meillä olisi get, niin tuossa lukisi get. Jos meillä olisi delete, niin lukisi delete. Sen jälkeen tässä seuraa se resurssin osoite siitä palvelimelta. Eli nyt tässä seuraavalla rivillä host-kentässä on tämä www.myserver.com. Eli pyyntö kohdistui tähän palvelimeen, palvelimen osoitteeseen kautta cgi-pin kautta form.cgi. Ja
sen jälkeen tulee sitten protokollaversio, eli HTTP-protokollastakin on useampia erilaisia versioita. Tässä esimerkissä on käytössä versio 1.1. Ja tästä protokollasta nyt ehkä olennaisin huomioitava asia on se, ja mikä pitäisi ymmärtää, on se, että tämä protokolla koostuu kahdesta loogisesta osasta. Ne on nämä. Eli se on tämä yläosa on niin sanottu header-osa, ja alaosa on niin sanottu body-osa. Headeriin tulee tämmöisiä, niin kuin tässä nähtiin jo, näitä osa näitä tämmöisiä pakollisia kenttiä, kuten mistä, mitä resursseja pyydetään, mikä on pyynnön metodi, miltä palvelimelta ja näin poispäin. Sitten siinä on kasa erilaisia kenttiä, mitä sinne headeriin voidaan laittaa. Tässä esimerkissä on nyt laitettu tänne tämmöisiä, kuten accept, user agent, content type, content length. Eli siinä header-kenttiä voi olla monenlaisia erilaisia, ja niillä header-kentillä osalla on merkitystä lähes kaikille web-palvelimille, ja taas osalla on merkitystä ainoastaan tietylle palvelimelle. Eli monesti käy niin, että vaikka joku web-salan klientti, se laittaa sinne aika paljon kaikenlaista kamaa siihen pyyntöön, header-kenttiin, ja sitten se palvelin käyttää niistä jotakin, tai sitten ei käytä niitä kaikkia. Eli se ajatus on se, että se klientti voi lähettää kaikenlaista tietoa noissa headereissa, tämmöistä niin sanottua tästä metatietoa näille tästä pyynnöstä sille palvelimelle. Esimerkiksi tässä kerrotaan, tämä accept-kenttä kertoo sen, että minkä tyyppistä tietomuotoa tämä klientti nyt hyväksyy vastaukseksi. Tässä on tähti kautta tähti, se meinaa, että kaikki käy. Siinä voisi olla vaikka kerrottuna, että nyt halutaan vaikka pelkästään tekstimuotoista, TXT, tai vaikkapa, että halutaan HTML-muotoista, tai vaikkapa XML-muotoista, tai JSON-muotoista. Eli klientti voi tällä tavalla kertoa sille palvelimelle siinä pyynnössä, että minkä tyyppistä vastausta sen nyt sieltä odottelisi sitten. Sitten klientti voi kertoa tämmöisellä user agent header-kentällä sen, että mikä on nyt sitten se klientin tyyppi. Eli tämä user agent-kenttä tarkoittaa sitä, että mikä sovellus meillä toimii nyt klienttina. Tässä on nyt kenttänä Mozilla kautta 4.0, viittaa johonkin Mozillan selaimeen versio 4.0. Sitten tässä on kaksi muuta kenttää, content type, content length. Eli nämä header-kentät nyt tässä kertoo, että minkälaista tietoa on täällä tämän pyynnön tässä body-alueella sitten. Tässä on kerrottu, että tässä nyt tämä bodin tieto on tämmöisessä muodossa, x-www-form-url-encoded. Eli se on tämmöinen tietynlainen tietorakenne standardi tai tiedon esitysmuoto, josta on sovittu HTTP-speksissä. Käytännössä mitä tämä tarkoittaa, form url encoded, niin on se, että täällä bodissa on tämmöisiä niin sanottuja key-value-tietokenttiä, eli vaikkapa lomakekenttä. Jos olisi ollut jossakin web-sivulla joku lomake, niin siellä olisi ollut lomakekenttä nimelle ja osoitteelle. Ja sitten tuossa on tuo Smith ja Berlin. Nämä osat tässä, niin ne olisi nyt sitten niiden kenttiin kirjoitettuja arvoja, mitä se käyttäjä ehkä on kirjoittanut siihen. Ja tämä xwwwformurlencode tarkoittaa tosiaan tämmöistä, että on tämmöistä key-value-tyyppistä tietoa, eli on tämä key, tämä kentän nimi, tässä tapauksessa name, on yhtä kuin kentän arvo, tässä tapauksessa Smith. Sitten erottimena on tuossa tuo et-merkki, ja sitten alkaa toinen key-value-pari. Kentän nimi address, kentän arvo Berlin. Ja näitä voisi olla sitten useampiakin tässä. Sitten tässä on content length, joka kertoo, että kuinka monta merkkiä pitkä tämä on tämä body, eli sitten se palvelin osasta se on oikealla tavalla paras. Eli tässä on esimerkki nyt HTTP-pyynnöstä. Eli nyt miten tämä liittyy sitten näihin rajapintoihin? No se liittyy sillä tavalla, että kun rajapintoja suunnitellaan, niin te rajapinnan suunnittelijana te joudutte miettimään nyt sitten sitä, että mikä on ensinnäkin se resurssin osoite, millä sitä tarjotaan. Tässä se nyt on tämmöinen joku CGI, Beamform CGI. Tämä on ehkä jo oikein kunnon rajapinta-esimerkki, mutta kuitenkin. Sitten te joudutte miettimään, että mikä on se operaation tyyppi, jota se rajapinta tarjoaa sille resurssille. Kaikkiin resursseihin ei tarjota kaikkia operaatiotyyppejä. Sitten te joudutte miettimään sen, että haluaako tämä teidän rajapinta
jotakin headerikenttiä. Te voitte speksata rajapintaa, että nyt siellä pitäisi olla headerikenttä se ja se, jossa kulkee tämmöistä tämmöistä tietoa. Mitä se tieto on? No se riippuu aivan teidän suunnitelmista sitten. Tai sitten te voitte speksata, että tämä body-osa pitää sisältää tietoa siinä ja tässä muodossa, vaikkapa JSON-muodossa, ja sitten sen pitää sisältää tietynlainen JSON-rakenne, jotta se on validi. Eli te rajapintasuunnittelijana suunnittelette sen rajapinnan kaikilta näiltä osilta, ja tästä syystä on olennaista ymmärtää HTTP-protokollan rakenne. Sen lisäksi te rajapintasuunnittelijana sitten joudutte myös suunnittelemaan koko tämän vastausrakenteen. Eli mitä se palvelin sieltä vastaa? Tässä tapauksessa tässä on esitetty esimerkki tämmöistä palvelin lähettämästä responsista. Tämä on HTTP-protokollan mukainen vastaus. Täältä lähtee tämmöiset standardiosat tässä alussa. Protokollan nimi, versiotunniste. Ja sitten tuossa on heti seuraavana on olennainen asia, eli niin sanottu HTTP-statuskoodi. Näillä HTTP-statuskoodeilla kerrotaan, että mikä tämän operaation, tämän pyynnön tilanne on. Tuleeko mieleen jotain HTTP-statuskoodia, mitä olette ehkä joskus kohdanneet? Vaikkapa jos selaatte ihan selaimella webbiä, niin joskus jossain palvelimen virhetilanteessa saattaa tulla jotain statuskoodia näköiselle. Niin tuleeko mieleen jotain, 404. Mitä tänään? Joo, 404. Mitä se tarkoittaisi? Oliko se sinulla ei löydy? Joo, 404 tarkoittaa, että ei löydy, jos muistan oikein. Onko muita koodeja tullut näkyviin? Kaikki vitosella alkavat on serveriongelmia. Joo, 500 saattaa tulla aika usein, jos palvelimessa on joku ongelma. 403 on tämmöinen forbidden, että joku tämmöinen autentikointijuttu tai jotain. Ja näitä HTTP-statuskoodeja, niin ne on käytännössä sitten standardoitu. Totta kai mikään ei estä käyttämästä niitä teknisesti väärin, mutta siinä ei tietenkään ole mitään järkeä. Eli jos katsotaan näitä HTTP-statuskoodeja, niin ne jakaantuu tämmöiseen muutamaan osastoon. Täällä on tämmöinen 100-sarja, tämmöisiä jotain tiedotuskoodeja. 200-sarja liittyy yleensä siihen, että tämä pyyntö onnistui. 300-sarja on uudelleenohjaus. Eli web-sovellukset voi vaikkapa uudelleen ohjata, jos tulee pyyntö johonkin osoitteeseen X, niin se pyyntö voidaan uudelleen ohjata johonkin osoitteeseen Y, jossa se sitten prosessoidaan. Ja silloin vilahtaa tuo statuskoodi 300 siinä mukana. Sitten on 400-sarjan koodit, on erilaisia klienttierroreita. Tämä tarkoittaa sitä, tai yleensä mihin näitä pitää käyttää, on silloin, että jos se klientti on tehnyt jonkun virheen siinä pyynnössä, niin näillä 400-sarjan koodilla kerrotaan siitä. 500-sarjan koodit on varattu sitä varten, että jos palvelimella on joku virhe, niin sitten palvelin voi ilmoittaa klientille tilanteesta tuolla 500-sarjan koodilla. Sitten kun katsotaan tarkemmin näitä, mitä näitä on, 200-sarjalaiset, täällä on tämä 200 OK, meidän esimerkissä oli 200. Eli tarkoittaa sitä, että tätä käytetään silloin, kun pyyntö onnistui. Sitten tähän onnistumiseenkin on erilaisia tämmöisiä koodivariaatioita, kuten 201 tarkoittaa created. Tätä voidaan käyttää esimerkiksi, jos on joku tällainen CRUD-operaatio, jossa on luotu joku uusi asia. Vaikkapa luotu vaikka uusi käyttäjä tai luotu uusi vaikka myynti-ilmoitus tai luotu uusi säätieto tai lähetetty somepostaus onnistuneesti sinne palvelimelle, niin se palvelin saattaa vastata sitten 201. Sitten on tämmöinen 202 accept, eli tästä lukee, että tämä on tämmöinen joku prosessoinnin aloituskoodi, että sitten, mutta sitä ei saatu vielä valmiiksi. En ole tätä koskaan itse laittanut liikkeelle. Sitten täällä on erilaisia näitä muita 204 ja 205, näitä ehkä harvemmin käytetään näissä rajapinnoissa. Täällä on sitten näitä 300 koodilaisia, täällä on näitä 301 mood permanently ja tämmöisiä erilaisia uudelleenohjauksia. Ehkä nämäkään ei niin olennaisia ole. 400-sarjalaiset, tämä on palvelin tai rajapinta suunnittelmissa yleensä aika olennainen, koska tämmöinen klienttihän voi totta kai
tehdä mitään moninaisempia virheitä, kun se lähettää niitä pyyntöjä. Siellä voi olla vaikka mitään virheellisiä rakenteita, puuttuvia kenttiä, väärää tietotyyppiä kentissä, puuttuvaa autentikointia, ihan mitä vaan. Niin sitten se palvelin voi sitten vastata suunnitella mukaisesti vaikkapa 400 bad request. Täällä on joku client errori tai joku tämmöinen unauthorized, eli vaatii joku tämmöisen autentikoinnin. Tai sitten täällä on forbidden, tässä lukee, että palvelin sai viestin, mutta kieltäytyy toiminnasta jostain syystä. Se, että mistä syystä, niin se ei tässä vielä käy ilmi. 404, jos ei ole löytynyt sitä resurssia. Eli on laitettu joku osoite siihen, pyydetään palvelimelta jotain resurssia, mutta sitä ei löydy sitten sieltä. Tai pyydetään oikeita resurssia, mutta väärällä metodilla. On vaikkapa semmoinen resurssi, mihin voi vaikkapa laittaa nostaa vaikka sotaan vaikka post-metodeja, ja sitten käyttäjä lähettääkin sinne get-metodin, niin silloin rajapinta voi vastata tällä. Ja täällä on sitten näitä 500 sarjalaisia. Tämä on aika yleinen silloin, kun tulee koodivirhe palvelimessa, niin internal server error. Eli kun suunnitellaan rajapintoja, ja sitten kun toteutetaan rajapintoja, niin kannattaa käyttää näitä koodeja sillä tavalla kuin miten ne on täällä kuvattu. Silloin niistä on eniten hyötyä sille klientille sitten, kun se tietää, että no niin, nyt joku asia meni vikaan tai vaatii jotain muuta toimenpidettä. No mitäs muuta tässä responsessa löytyy sitten? Täällä on näitä headerikenttiä, eli tämä responssekin jakaantuu samalla tavalla näihin headereihin ja bodyin. Headereissa on kaikenlaista metatietoa liittyen siihen vastaukseen, sekä kuten requestissakin, niin responssessa on sitten tietoa siitä, että mitä siellä bodyissa sitten oikeastaan on, minkä tyyppistä tietoa. Tässä kerrotaan, että siellä on HTML-tyyppistä tietoa, ja sitten kuinka pitkästi siinä on sitä, tuossa kerrotaan se merkkimäärä. Ja sitten on se body-alue. Täällä sitten on jotain tietoa, mitä se palvelin sitten vastaa siinä. Ja nyt jos ajatellaan meidän rajapintoja, niin mitä meillä siellä tulisi olla sitten, niin siellä tulisi olla tämän kurssin puitteissa käytetään JSONia, eli joku JSON-rakenne siellä, ja sitten mutta yleisemmin käytetään JSONia ja sitten ehkä XML-ää tietomuotona noista, kun rajapinta vastaa jotain. Eli täällä sitten on sitten se JSON-rakenne tässä näin. Ja silloin, jos siellä on JSONia, niin silloin tuo content-typekää ei ole text kautta HTML, vaan se on sitten JSON. Ja sitten taas, kun se klientti saa tämän vastauksen sieltä palvelimelta, niin se voi katsoa sitten, että no niin, siellä on nyt JSONia, että ajetaanpa tämä body ekana JSON parserin läpi, että voidaan käyttää sitä. Eli tämmöiseltä näyttää HTTP-viestintä, ja näitä viestejä viuhuu teidän tietokoneella ja kännyköissä niin päivittäin. Varmaan ei mene kauas, jos sanotaan, että kymmeniä tuhansia joka päivä. Teidän ei tarvitse itse miettiä, mutta joku on niitä miettinyt aina, että minkälainen viesti missäkin tilanteessa millekin palvelimelle, mitä se palveli vastaa, ja sitten on klientti ja palveli on koodattu toimimaan yhteen sillä viestinnällä. No niin, sitten kun maininnut, että näitä muun muassa noita virhekoodeja voi käyttää väärin, mikään ei tietenkään estä, ettekö te voisi koodata palvelinta, joka vaikka lähettää virhekoodin vaikka 401 silloin, kun asia onnistuu, tai virhekoodi 500 silloin, kun joku asia onnistuu. Näinhän voi totta kai tehdä, mutta siinä ei ole mitään järkeä. Ja samalla tavalla näitä HTTP-metodeja voi käyttää väärin. Eli te voitte ihan hyvin koodata teknisesti vaikkapa jonkun tämmöisen jutun, että lähetetään HTTP-kettipyynnöllä tämmöiseen polkuun. Lähetetään operaatio, jossa polun nimi on kautta add user. Ja sitten on kysymysmerkki tuossa, mikä tarkoittaa tämmöistä URL-parametria. Kysymysmerkin jälkeen tulee sitten dataa, vaikkapa, että no niin, lisätään käyttäjä nimellä tuosta example. Ja teknisestihän tällä tavalla voi tehdä, mutta siinä ei ole mitään järkeä. Eli jos te teette tämmöisiä rajapintoja, mitkä ei millään lailla seuraa tämmöisiä yleisesti käytössä olevia hyviä tapoja, eivätkä seuraa tätä REST-rajapinnan suunnitteluperiaatteita, eikä seuraa HTTP-protokollan speksiä, niin ne saa kyllä teknisesti toimimaan, mutta niistä on tosi vaikea kenenkään muun sitten käyttää sitä. Eli ei ole mitään mielekästä syytä käyttää näitä väärin, vaikka ne teknisesti onkin mahdollisia.
No niin, ja tosiaan mietitään tätä rajapinnan suunnittelua, niin mistä se lähtee liikkeelle, niin se lähtee näiden resurssitunnisteiden suunnittelusta aina ekana liikkeelle. Nyt jos ajatellaan, että meillä on tässä joku tämmöinen esimerkkipalvelu osoitteessa example.com, ja siinä palvelussa jotenkin käsitellään jotakin asiakkaita. Se voi olla vaikkapa vaikka joku verkkokauppa esimerkiksi. Niin sitten jos meillä on rajapinta, mistä voitaisiin asiakastietoja hakea, niin silloin se rajapinta yleensä osoitteistettaisiin tällä tavalla jotenkin, että asiakkaat haetaan resurssitunnisteella customers. Ja sitten kun halutaan hakea yksilöllistä asiakasta, tämä customers hakisi kaikki asiakastiedot. Tämä yksilöllinen tunniste täällä perässä 33245 viittaa nyt yhteen asiakkaan ID:hen. Eli jokaisella asiakkaalla tulisi olla yksilöllinen tunniste siellä, jolla ne voidaan erotella. Niin tarkoittaa nyt sitten, että tämä pyyntö kohdistuisi nyt yhden asiakkaan tietoihin. No nyt kun nämä on sanottu, jos mietitään, että meillä tähän eka polkuun, example.com kautta customers, meillä olisi tuettuna get ja post, nuo metodit tuolle resurssille. Mitä tämä post-metodi siinä voisi tehdä? Onko ajatuksia? Miksi olisi post tämmöiseen customers-osoitteeseen? Get on sitä varten, että sieltä haetaan ne asiakastiedot. Ja chatissa tulikin oikea vastaus, eli post tähän customersiin olisi se polku, johon REST rajapintalogiikan mukaan toteutuessa rajapinnassa lähetettäisiin viesti asiakkaan lisäämistä varten tai käyttäjän lisäämistä varten. Sitten kun se käyttäjä olisi lisätty, niin vastauksena tähän post-pyyntöön tulisi sitten esimerkiksi statuskoodi 200 tai 201 eli created, ja siinä on sitten hyvän tavan mukaisesti sen vastauksen bodissa olisi sitten se asiakkaan yksilöllinen tunniste kerrottuna, että millä tunnistella tämä asiakas luotiin. Ja sen jälkeen, kun se on tiedossa, niin sitten se klientti voisi käyttää sitä tunnistetta tällä tavalla, niin kuin tässä seuraavalla rivillä on käytetty 33245. No, jos mietitään nyt, että tämä seuraava rivi kautta customers kautta 33245, jos siihen lähetettäisiin put-metodin pyyntö, niin mitä tämä put voisi tässä tapauksessa tehdä? Tietojen päivittämistä esimerkiksi. Joo, kyllä. Eli siinä päivitettäisiin tämän yhden asiakkaan tiedot. Ja delete sitten, mitä sillä tehtäisiin? Hävitetään ne tiedot. Hävitetään tämä yksi asiakas. No sitten sillä voisi jatkoa tämä osoitteisto sillä tavalla, että meillä on tässä 33245 kautta orders esimerkiksi. Nyt jos tämä on verkkokauppa, niin tämä liittyy jotenkin näihin tilauksiin. Eli get-pyyntö tuo osoitteeseen tarkoittaisi, että halutaan nyt tämän yhden asiakkaan tilaukset sieltä. Ja post tähän osoitteeseen, mitä se voisi tarkoittaa? Joo, sillä postilla voitaisiin luoda tälle asiakkaalle uusi tilaus. Ja sitten kun se tilaus on luotu, niin taas vastauksena siihen pyyntöön tulisi kuittaus, vastaus siihen, jossa olisi myös sitten muun muassa sen tilauksen yksilöllinen ID, jonka jälkeen tässä neljällä rivillä voitaisiin sitten käsitellä tämän yhden asiakkaan tilausta numero 123. Ja samalla logiikalla putilla voitaisiin muokata sitä yhtä tilausta tai deletellä voitaisiin poistaa tämä yksi kyseinen tilaus. Eli tässä on esimerkki tämmöisestä asiakastilaustoiminnallisuuden esittämisestä tämmöisellä REST-rajapinnalla. Ja jos katsotaan tästä nyt esimerkkiä, että mulla on tässä linkki tuonne Googlen Gmail-rajapintaan. Jos tätä katsotaan, niin täältä nähdään, että mitenkäs tämä homma menee. Esimerkiksi tässä Gmailissa tämä on nyt niin kuin REST-tyyppinen rajapinta. Ja laitetaan zoomaan tätä isommalle. Jos katsotaan täältä vaikka tätä Drafts-osastoa, eli tämä Drafts tarkoittaa nyt tämmöisiä viestiluonnoksia. Täällä on, kun halutaan luoda uusi tämmöisen draft, niin silloin täällä on kuvattu, että käytetään tämmöistä osoitteistosta. Eli kautta Gmail kautta V1 kautta users. Sitten on tämmöinen aaltosoluku user ID. Tämä tarkoittaa sitä, että tähän kohtaan laitettaisiin se käyttäjän yksilöllinen tunnus
ja sitten kautta drafts. Ja sinne kun lähetetään post, niin se tarkoittaa sitä, että me halutaan luoda uusi viesti luonnos. Toinen vaihtoehto on käyttää tätä polkua sitten tässä. Sitten tässä, että jos halutaan poistaa viestiluonnos, niin lähetetään taas tähän drafts. Ja sitten täällä on tämän draftsin jälkeen on nyt kautta id. Lähetetään siihen sitten delete-pyyntö. Jos halutaan käsitellä, eli lukea se yksi luonnos, niin lähetetään taas kautta gmail, kautta v1, kautta users, käyttäjän yksilöllinen id, kautta drafts, ja sitten sen draftsin, luodun draftsin tuo id-tunnus. Lähetetään kettipyyntö tuohon, niin saadaan sieltä sitten sieltä saadaan se viestiluonnos ja sen sisältö. Me voidaan katsoa vaikka tästä tämä createin sisältöä, miten he on tämän dokumentoinut. Eli tässä näkyy tämä koko tuota urli, eli heillä on tässä tämä palvelinosoite on gmail.googleapis.com. Eli jos lähetetään media, niin lähetetään tämä uploadin kautta. Jos lähetetään sitten, halutaan luoda tämmöistä viestiä ilman mediaa, niin sitten käytetään tätä postia tähän gmail kautta v1 kautta user id drafts. Ja nyt sitten, kun tässä on tämä user id, niin tässä API-dokumentaatiossa on sitten kuvattu, että mitä se user id tarkoittaa. Muutenhan se ei välttämättä ole yksilöllinen, tai siis yksiselitteistä, että mitä se tarkoittaa. Tässä se kertoo, että no se on nyt sitten käyttäjän sähköpostitunnus, ja kerrotaan vielä, että on tämmöinen erikoisarvo, me. Eli käytetään tarkoittaa silloin tätä kyseistä käyttäjää, joka nyt on autentikoitunut tähän rajapintaan. Sitten tässä kuvataan, että no niin, jos lähetetään post-pyyntö tähän osoitteeseen, niin sitten kuvataan, että minkälainen pitää olla sen pyynnön se body-osasto. Tässä lukee, että request body pitää sisältää yksi instanssi tästä draft-tietotyypistä. No mitä se tietotyyppi on? Pitää katsoa täältä. Ja täällä näkyy sitten, että okei, eli sen post-pyynnön bodissa pitää olla tämmöinen JSONin rakenne. Ja sitten niin kuin huomaatte, tämä on hyvä API-dokumentaatio. Täällä kuvataan tämä rakenne. Kuvataan jokainen kenttä, että mitä tarkoittaa. Mitä siellä on kenttä ID, mikä sen tietotyyppi on ja mitä tämä kenttä tarkoittaa. Kuvataan kenttä message, mikä sen tietotyyppi on, eli se on olio. Ja mitä täällä sitten, mitä se tarkoittaa. Sitten tämä oliorakenne on kuvattu täällä tarkemmin. Ja tästä kun klikkaa, niin päästään katsoa, että mikä se tämä oliorakenne on tässä messakessa, ja se on tämmöinen JSON sitten. Ja nyt sitten kaikki nämä kentät on täällä kuvattu, mitä kenttiä on, mitä on niiden kenttien tietotyypit, ja sitten on kuvaus jokaisesta kentästä. Eli tätä tarkoittaa API-dokumentaatio, ja kun suunnitellaan rajapintoja, ne suunnitellaan tällä tarkkuudella ennen toteutusta. Silloin kun te työskentelette yksin jonkun oman projektin parissa, niin silloinhan te voitte huoletta koodata sitä klienttia ja palvelinta rinta rinnan, eikä teidän, kun te yksin työskentelette, niin eteen on niin tärkeää miettiä sitä dokumentaatiota siihen rajapintaan, koska tehän käsittelette koko ajan sitä samaa koodia siinä klientissa ja siellä palvelimella. Ja teillä on mielessä se rajapinnan rakenne, ainakin siellä koodaushetkellä melko selkeästi. Mutta siinä vaiheessa, kun projekti on isompi, siinä on useampia tekijöitä, ehkä siellä klienttipuolella, useampia tekijöitä siellä backend-puolella, ehkäpä useita klientteja ollaan tekemässä yhtä backendia vastaan, niin silloin ei voi mennä sillä logiikalla, että sitä ei ole suunniteltu eikä sovittu missään. Siitä ei tule yhtään mitään sitä työskentelystä, jos tämmöistä rajapintaa ei ole speksattu johonkin niin sanotusti paperille. Ja se on se vaihe, mistä se tämmöisen rajapinnan toteutus alkaa. Eli ei lähdetä koodaamaan yhtään mitään ennen kuin se rajapinta on suunniteltu ja speksattu ja myös katselmoitu yhdessä ja hyväksytty se katsomoinnin lopputulos. Eli että klientti ja serverikoodaajat tai tiimit on yhtä mieltä siitä, että kyllä, tällä tavalla me kommunikoimme ja tätä se tarkoittaa se rakenne. Sen jälkeen, kun se on tehty, se rajapintasuunnitelma, sen jälkeen on helppo lähteä koodaamaan. Ei tarvitse kiistellä eikä kinastella siitä, että no niin, oliko se nyt se oliko täällä nyt joku tuonne history-ID, oliko se isolla iillä vai oliko se pienellä iillä ja mikä oli vaikkapa internal datein, mikä oli se päivämäärätyyppi siinä, millä logiikalla se merkitään, koska se on kaikki sovittu täällä rajapintadokumentaatiossa. No niin, ja
nyt vieläkö mietitään tätä REST-hommaa, että mitä ne oli ne REST-periaatteet, niin siihen kuuluu tosiaan tämä tilattomuus, eli noudatetaan tuota HTTP-protokollan tilattomuutta vakiona, eli tarkoittaa sitä, että palvelimen ei pitäisi millään lailla muistaa niitä edellisiä pyyntöjä, että nyt klientti X lähetti 5 sekuntia sitten pyynnön tämmöisellä tiedolla, ja jotta voin toteuttaa pyynnön Y, hänen pitää jotenkin muistaa sen pyynnön X sisältö. Eli sitä tarkoittaa tilattomuus. Se ei tarkoita sitä, että jos meillä on ollut vaikkapa niin kuin tässä tämän tyyppinen osoitteistus, jossa on lähetetty post-viesti tänne customersiin, niin totta kai silloin palvelin tallentaa sen viestin sisällön, jotta sitä voi myöhemmin käyttää. Mutta se tilattomuus tarkoittaa sitä, että toteuttaakseen sen pyynnön palvelimen ei pitäisi joutua muistamaan sitä edellistä viestiä tai pitämään mitään sisäistä kirjanpitoa niistä. Ja tosiaan tätä JSON-tietomuotoa käytetään kaikista useimmiten nykyään näissä rajapinnoissa. Ja tämä JSONhan on hyvin yksinkertainen tietorakenne. Se on helppo lukea ihmisellä, helppo lukea koneella, mutta se on kuitenkin tosi joustava. Ja tähän on tämä JSON.org, missä on kuvattu koko JSONin käytännössä speksi erittäin tämmöisellä visuaalisella tavalla. Eli jos JSONia ette osaa lukea vielä kuin vettä valaen, niin tämä JSON.orgin speksi on aina hyvä semmoinen, mikä voi alkaa aukaista siihen ja katsoa, että no niin, mitenkäs tämä nyt homma menikään. Tämä menee sillä tavalla, että tässä lähtee tämmöistä graafista viivoista, eli homma etenee täältä vasemmalta. JSON on aina joku näistä perustietotyypeistä, mistä se dokumentti alkaa. Se voi olla objekti, voi olla taulukko, tästä se voi olla tämmöinen yksittäinen arvo. Ja tämmöinen olio, eli objekti, se alkaa aina aaltosululla. Aaltosulun jälkeen voi tulla joko tyhjä lyönti ja sulkeva aaltosulku, tarkoittaa tyhjä objekti. Mutta useimmiten tämä aloitusaaltosulun jälkeen tulee tyhjä lyönti, tulee joku merkkijono, eli sen kentän nimi. Sitten tulee väli, kaksoispiste ja joku arvo. No mitä nämä arvot sitten on? Ne löytyy täältä. Täältä löytyy tuosta. Arvo voi olla joko toinen objekti, voi olla taulukko, voi olla merkkijana, numero, tai sitten voi olla true, false tai null avainsanat. Sen jälkeen tämä voi tämä objekti päättyä, eli se on yhden kentän olio. Tai sitten voi mennä tätä toista reittiä, tulee pilkku, väli, uusi merkkijana, eli kentän nimi, väli, kaksospiste, kentän arvo. Eli niin kuin tässä esimerkiksi nähtiin tässä Google-rajapinta-dokumentaatiossa, niin tässä oli JSON-kuvaus ja se noudattaa tuota. Aaltosuluku tulee kentän nimi, se on aina merkkijono. Se tarkoittaa sitä, että merkkijonossa on aina nämä tuplahipsut täällä, kun puhutaan JSONista. Sitten on kaksoispiste, kentän arvo. Jos tulee toinen kenttä, tulee pilkku ja sillä tavalla nämä jatkuu. Kentän nimi, kaksoispiste. Ja kentän arvo, tässä tapauksessa on taulukko. Taulukossa voi olla sitten tässä tapauksessa merkkijonoja. Eli tämmöisen JSON-rakenteen lukeminen ja kirjoittaminen ja käsittely pitäisi tavallaan sujua erittäin rutiinilla siinä vaiheessa, kun näitä rajapintoja toteutetaan. Toki jos se vielä sujuu, niin sitten sen oppii kyllä rutiiniksi pienen harjoittelun ja koodausrupeaman jälkeen. Ja tosiaan me käytetään tätä Node.js ja JavaScriptia ja siihen Express Frameworkia tässä tämän opintojakson harjoituksissa. Näitä rajapintoja voi toteuttaa millä vaan kielellä. Ja jokaisen kieleen on varmaan näitä erilaisia frameworkkeja, vaikka kuinka paljon tarjolla. Meillä käytetään tätä JavaScript Node.js, tätä Expressia. Ja se, että millä se rajapinta tehdään, no se siihen vaikuttaa tietenkin monet eri seikat, joista tietenkään ehkä ei vähäisin ole se, että mistä kielestä ja tekniikoista sinulla tai tiimillä on osaamista. Ja sitten tietenkin se, että jos käytetään jotakin frameworkia siinä, niin sitten sinä vallitsee nämä normaalit frameworkin valintaan liittyvät asiat, kuten
se, että tuota, onko siinä ne haluttu toiminnallisuus mukana jo, tukeeko se sitä arkkitehtuuria, millä tätä suunnitellaan tekevän, sekä tietysti myös se, että onko tämä kuinka kypsä tämä, tuota, tämä teknologia ja tuota, kuinka paljon siellä on käyttäjiä ja onko odotettavissa, että tämä tuota, frameworkin ylläpito jatkuu sinne asti, missä tuota, tai jatkuu halki koko tämän projektin odotetun elinkaaren ja ehkä mielellään vielä vähän pidemmällekin. Mutta jos tosiaan Node.js ei ole vielä asennettuna, niin sitä ei tarvitse tänään asentaa, mutta jossain vaiheessa. Node.js löytyy täältä. Node.js on siis ajoympäristö JavaScript-koodille Command Rivillä käytännössä. Ja tuota, Windowsille tämä nyt tarjoaa vakiona näitä versioita. 16.13.2, tämmöinen LTS eli Long Term Support. Tarkoittaa, että tähän tulee pidemmän aikaa erilaisia bugikorjauksia kuin mitä tähän versio 17.3.1, joka on nyt viimeisin. Mutta tuota, nyt tässä meidän opintojaksolla niin ei ole nöpönuukaa tämän Node.js-version kanssa. Eli jos teillä vaikkapa koneella löytyy joku versio 14 esimerkiksi jo, tai jotain vastaavaa, niin ne nyt todennäköisesti kelpaa aivan hyvin. Ja sitten tullaan käyttämään tätä Express-frameworkia, joka on tämmöinen Node.js päälle tuleva frameworki, joka on tarkoitettu näiden web-sovellusten ja rajapintojen tekemisessä. Tällä on aika suoraviivasta tehdä siinä vaiheessa, kun hallitsee JavaScriptin. No niin, tuota, jos vielä mietitään tätä vähän tätä asiaa, että miten nämä rajapinnat yleensä istuutuu siihen tuota, niin sovellusarkkitehtuuriin, kun puhutaan web-sovelluksista. Ja jos puhutaan web-sovelluksista, niin siellä on ehkä tämmöistä kaksi tämmöistä arkkitehtuuripäälinjaa, eli millä tavalla näitä sovelluksia voidaan rakentaa ja rakennetaan ja on rakennettu. Eli puhutaan tämmöistä ehkä tämmöistä monoliittityyppistä arkkitehtuurista tai sitten tämmöistä mikroservisestä, mikropalveluista. Ja jos mietitään web-sovellusta, niin tuota, tämmöinen monoliittiarkkitehtuuri, se näyttää ehkä joltain tämmöiseltä. Eli se monoliitti tulee siitä, että sen yhden palvelimen sisällä on kaikki, mitä se sovellus tarvitsee. Paitsi ehkä tietokanta, joka on tässä kuvattu nyt irrallaan sitä palvelimesta. Eli se yhden palvelinkoneen sisällä, jos ajatellaan vaikkapa pilvessä, voi olla vaikka, että meillä on vaikka Amazonista EC2-tyyppinen virtuaalikoneinstanssi on ostettu sieltä. Ja sitten me rakennetaan sinne meidän web-palveli. Meillä on siellä vaikkapa tuommoinen Apache tai vaikkapa Nginx, tuommoinen web-palveli siinä. Ja sitten meillä on jollain kielellä X toteutettu web-sovellus, jota tuo meidän web-palveli sitten aina kutsuu, kun tulee niitä pyyntöjä. Eli siinä meidän web-sovelluksessa on sitten kielellä X tehty joku ehkä käyttöliittymäosuus. Siellä saattaa olla koodia, mikä liittyy. Tämä on nyt tämmöinen verkkokauppatyyppinen ratkaisu. Niin täällä nyt on tämmöisiä vaikkapa joku tilaa tämmöinen tuotehallinta, käyttäjähallinta, tilausten käsittely, shipping, eli mitä tämä on lähetys ja sitten laskutus. Tämmöiset moduulit saattaa olla siellä sisällä, mutta ne on käytännössä niin kuin samassa sovelluksessa kaikki nämä sisällä. Kaikki asiat on samassa sovelluksessa, ehkä yhdellä frameworkilla koodattu, vaikka jollakin PHP-frameworkilla tai jollakin C-Sharpilla, .netillä käytetty siinä vaikkapa ja näin. Ja sitten siinä on laitettu tähän mukaan tämmöinen rajapinta. Ja sitten meillä on klientti täällä, tämä on selain. Voi olla ihan hyvä vaikka mobiilisovellus tai vaikka autosovellus tai joku telkkari. No autosta ehkä harvemmin tehdään mitään verkkokaupaostuksia, mutta kuitenkin. Ja sitten tämä klientti, niin sitten se ladataan täältä web-palvelimelta alun perin. Silloin tämä toimittaa sen käyttöliittymän siihen. Ja sen jälkeen sitten, kun se käyttöliittymä on ladattu sinne selaimeen, niin sitten se selainsovellus sieltä alkaa sitten lähettää pyyntöä tänne rajapintaan. Ja sitten se rajapinta vastaa sitten jotain aina siihen pyyntöön, ja se rajapinta käytännössä juttelee näiden tämän sovelluksen näiden osien kanssa. Ja nämä
nämä osat taas tallentaa sitten ja lukee tietoa tuolta tietokannasta. Eli tämmöistä tarkoittaa niin sanottu monoliittiarkkitehtuuri, eli meillä on yksi palvelin, joka sisältää käytännössä kaiken. Kaiken sitten sisälle. Ja tuota, jos mietitään näitä hyviä ja huonoja puolia tämmöisessä, no hyviä puolia tietenkin on sitten se, että se on verrattain simppeli kehittää, koska sulla on käytännössä yksi iso sovellus, jota sitten sä tuota kehität. Ehkä se on jaettu jotenkin vaikka loogisesti erilaisiin osiin jonkinlaisella vaikka tämmöisellä MVC Model View Controller tyyppisellä rakenteella, missä vaikkapa tietokantaoperaatiot on eritetty vaikka näissä sitä niin sanotusta business-logiikasta ja sitten vaikka käyttöliittymän operaatiosta tai jotain vastaavaa. Mutta kuitenkin se on verrattain simppeli kehittää ja koodata, koska kaikki on samassa sovelluksessa isosti sisällä. Ja se on helppo deployata, eli ottaa käyttöön sinne palvelimelle, koska koko tämä sovellus käytännössä se voi olla yhdessä versiohallinta repositoriossa, joten sitten vaan se sieltä versiohallinnan kautta aina putkautetaan tuonne palvelimelle, kun tulee uusi versio. Ja sitten jos mietitään web-sovellusta, niin tietenkin toivotaan aina sitä, että tulee paljon käyttäjiä, ja sitten toivotaan siinä tilanteessa, että se meidän ratkaisu tietenkin sitten myös skaalautuisi hyvin. Että jos käyttäjiä on vaikkapa 100 tai vaikka 100 miljoonaa, niin sen tietenkin pitäisi pystyä toimimaan. Jos ei se pysty, niin sitten se tietenkin esiintyy sitten käyttäjille tämmöisenä puuroutumisena tai jumiutumisena tai erittäin hitaana vasteaikana. No sitten taas huonoja puolia, mitä tämmöisessä monoliittiratkaisussa on sitten, niin niitä on täällä listattu. No kehitystyö voi olla hidasta, vaikkakin ehkä yksinkertaista. Eli tämä hidas kehitystyö tässä nyt ehkä viittaa siihen, että kun tämä on tämmöinen yksi iso mötikkä, niin siinä saattaa olla sitten aika tiukkoja riippuvaisuuksia sen suhteen, että jos vaikkapa minä koodaan vaikka tätä billin koodia täällä ja joku toinen koodaa sitten tätä sippin koodia, niin voi olla, että mä en vaikkapa pääse eteenpäin omassa työssäni ennen kuin joku sippinkin koodiosa siellä on valmistunut sopivalla tavalla, koska ne on niin tiukasti kytköksissä toisiinsa. Ehkä kutsuu suoraan toistensa funktiota tai jotain luokkametodeita tai jotain tämmöisiä. Sitten suorituskyky siinä voi olla isoissa sovelluksissa ongelmia. Erityisesti jos tämä monoliittisovellus, kun se koostuu monesta eri osa-alueesta, niin voi olla, että isolla käyttäjämäärällä niin joku tietty osa-alue siitä, vaikkapa tämä inventori esimerkiksi, se vaatii hirveästi prosessointikapasiteettia. Ja sitten nämä muut osastot pyörisivät aika mukavasti, mutta tämä inventori vaatii prosessointikapasiteettia, eli se hyydyttää sitten koko palvelinkonneen. Ja sitten joudutaan starttaamaan ehkä uusia palvelinkoneita hoitamaan se tilanne. Sitten haittapuolella on tässä monolitissa, että jos tulee bugeja, niin niillä on yleensä aika vakavat seuraukset. Jos tähän monoliittiseen sovellukseen, mikä on siis yhtä sovelluskoodia käytännössä, sinne jää joku bugi, ja kun se laukeaa, niin voi olla tilanne sitten se, että koko softa sitten kaatuu tai koko palvelin kaatuu. Toinen juttu, mikä saattaa olla haasteena sitten pitkällä aikavälillä, kun aletaan kerran tekemään tämmöistä yhtä sovellusta, se koko sovellus tehdään tällä yhdellä teknologialla, niin silloin meillä on aika kova sitoumus siihen yhteen teknologiaan. Sitoumus siihen yhteen teknologiaan ja se voi olla sitä pitkällä aikavälillä, voi olla haasteellinen. Jos vaikka haluttaisiin kokeilla jotain vaikka uutta teknologiaa, niin sitä voi olla vaikea sitten enää mitenkään ympätä mukaan siihen, puhumattakaan teknologian tai muuten käytettyjen ratkaisujen vaihtamisesta. Ja sitten tämmöinen niin sanottu continuous delivery, eli olette ehkä nähneet tämmöinen CI kautta CD-terminologia tai lyhenteet, eli puhutaan continuous integrationista, continuous deliverystä tai continuous deploymentista. Tarkoittaa käytännössä sitä, että tämmöinen continuous delivery-tyyppinen toiminta, missä kehitys perustuu siihen, että kehittäjät koodaa featureita ja sitten kaikkiin featureihin on tehty automaattitestit, ja kun joku feature pätkähtää valmiina sinne versiohallintapalvelimelle, niin tämmöinen automaattijärjestelmä sitten ajaa nämä testit automaattisesti ja testaa sen koko sovelluksen, että kaikki toimii, mitä ei rikkoutunut tämän uuden muutoksen seurauksena. Ja sitten siitä voidaan mennä vielä aste eteenpäin, että sitten se ehkä jopa se muutos otetaan käyttöön sitten palvelimilla
niin automaattisesti, jos ne testit meni läpi. Niin sitä on tämä continuous delivery, continuous deployment tyyppinen toiminta. Niin se saattaa olla haasteellista tämmöisessä monoliittisovelluksessa, kun jos se sovellus on iso ja sen vaikkapa starttaaminen on saattaa olla iso töinen, se vaatii vaikka jotain konfigurointia tai se on muuten vain iso kokoinen, saattaa olla ihan fyysisesti vaan iso kokoinen se sovellus, vaikkapa satoja megatavuja tai jotain tämmöistä, mikä on sitten hidastaa sitä käynnistämistä tai uudelleen starttaamista. Tämmöisiä haittapuolia. Kysymys tähän väliin. Joo. Noista testeistä, että minkä tyyppisenä tosielämässä on? Onko siellä joku inputti, sitten halutaan, että tulee tämä tietty outputti ulos, vai onko ne vähän dynaamisempia, älykkäämpiä vaikutuksia? No, testejä on yleensä hyvin monenlaisia. Puhutaan tämmöistä yleensä kolmella tasolla, ehkäpä karkeasti sanottuna, puhutaan niin yksikkötesteistä, integraatiotesteistä ja sitten systeemitesteistä. Ja jos ajatellaan tämmöistä web-sovellusta, niin mitä se yksikkötestaus voisi sitten olla? Ja näitä kaikkia tehdään oikeasti. Ei tietenkään kaikissa firmoissa, mutta aika monissa, ja ainakin semmoisissa, missä siihen laatuun käytetään tai kiinnitetään huomiota. Niin yksikkötestaus tarkoittaa sitä, että jos kehittää koodaa vaikka jotakin toiminnallisuutta, vaikkapa tähän laskutusosastoon, jotakin funktiota on tehnyt sinne, mikä hoitaa jollain tavalla laskutusta, niin yksikkötestaus tarkoittaa silloin sitä, että se kehittäjä, joka on niitä funktioita sinne koodannut, niin se kirjoittaa niille funktioille testit, eli ihan niin kuin sanoit, että kutsuu niitä funktioita ja katsoo, mitä sieltä tuli ulos, oliko se ulos tuleva odotusarvo, tai ulos tuleva kamaa, niin sellaista niin kuin odotettiin. Voidaan kutsua niitä funktioita väärin, antaa vähän jotakin vääriä syötteitä, katsotaan miten käy. Sitten puhutaan integraatiotestaamisesta, mitä voitaisiin vaikka tehdä tämmöisessä web-sovelluksessa, varsinkin jos tämä on niin sanottu sovellusklientti, ja sitten meillä on tässä tämmöinen palvelin, niin integraatiotestaamisessa voitaisiin testata esimerkiksi sillä tavalla, että meillä on testikoodi, joka lähettää kutsuja tähän rajapintaan, ja sitten katsoo, että mitä sieltä tulee vastaukseksi. Ja taas kokeillaan ne kutsut, mitä lähetetään testinä siihen rajapintaan, niin ne sisältää näitä oikeita onnistuneita tapauksia, missä kaikki on hyvin, ja sitten tietenkin lähetetään myös niitä pyyntöjä, missä kaikki ei ole hyvin, sieltä on vaikka niin virheellisiä pyyntöjä. Ja katsotaan, toimiiko. Sitten se suurin taso on sitten tämmöinen systeemitestaus, mikä sitten tämmöisessä web-sovellustapauksessa tarkoittaa sitä esimerkiksi, että olisi kirjoitettu sitten testikoodia, joka esimerkiksi automatisoi tämän selaimen käytön. On olemassa työkaluja, mitä itsekin on käyttänyt, esimerkiksi tämmöinen kuin Puppeteer ja näitä muitakin, niin mihin se nyt hyppäsi oikein? No joo, niin tämmöinen Puppeteer, niin tässä voidaan kirjoittaa JavaScript-koodia, mikä sitten ohjaa esimerkiksi Chrome tai Chromium-selainta. Eli toisin sanoen sä voit sinne kirjoittaa, että no niin, klikkaa tästä, syötä tähän kenttään nämä arvot, odota latautumista, hae sieltä tämä elementti, kato, onko siellä nämä sisällöt, sitten valitse siitä tämä ja tämä ja tämä. Eli voidaan niin automatisoida selain käyttö. Niin se on sitten se systeemitestaus. Ja kaikki nämä voidaan sitten, kun ne kirjoitetaan koodiksi, missä koodi tekee sen testauksen, eli tarkoittaa sitä, että kukaan ei käsin tee mitään, niin silloin ne voidaan automatisoida. Ja sitten niitä automaattitestejä voidaan sitten paukuttaa aina kun halutaan. Ja jos meillä on tämmöinen continuous integration kautta continuous delivery joku järjestelmä, niin silloin niitä automaattitestejä ajetaan käytännössä aina, kun tulee joku uusi feature, vaikka versiohallinta tai joku bugikorjaus on tehty, niin ne kaikki automaattitestit ajetaan heti siihen ja katsotaan sitten, tai se järjestelmä katsoo, että menikö ne läpi. Jos ei mennyt, niin sieltä tulee jotakin virheilmoituksia ja ne virheet lähetetään sitten automaattisesti sille käyttäjälle, joka teki sen versiohallintamuutoksen, eli sille koodaajalle. Niin siinä on nämä kolme pääasiallista testityyppiä, eli yksikkötestaaminen, integraatiotestaaminen ja systeemitestaaminen. Kiitoksia kattavasta vastauksesta. Mulla on tuohon alimman tason testejä, eli testataan niitä metodeita, niin pitääkö mun tehdä sinne joku lähdekoodi, joku oma osio, joka kutsuu niitä funktioita? Joo, eli jos sulla on, ajatellaan, että sulla on vaikka koodi,
teet vaikka olio-ohjelmointityyppistä hommaa, ja sä oot kirjoittanut vaikka uuden luokan. Se luokka ja sen metodit on jossakin omassa tiedostossa. Niin sitten se on sun testikoodi, se on eri tiedostossa, mutta se vaikkapa importtaa sitten sen sun luokan, eli ottaa käyttöön sen ja kutsuu sen luokan metodeita ja katsoo, mitä tapahtuu. Ah, kiitoksia. Nyt. Sillä tavalla se mennään. Nyt on kärryillä. Joo. No niin, eli tämä on tämmöinen monoliittiarkkitehtuuri web-sovelluksessa. Ja jos pitää skaalata, eli puhutaan pilvipalveluista ja siitä isosta käyttäjämäärästä, niin se näyttää sitten monoliittisovelluksella joltain tämmöiseltä. Eli silloin pilvipalvelussa, niin tässä menee se jakolinja. Eli pilvipalveluissa on tämmöisiä niin sanottuja kuormantasaajia load balancer-yksiköitä, jotka yleensä on siellä pilvipalvelussa valmiina käytettävänä, mutta totta kai ne voi rakentaa itsekin, jos välttämättä haluaa. Joka tapauksessa se liikenne tulee tähän load balanceriin. Tuolta tulee liikennettä. Ja sitten siellä pilven sisällä sen load balancerin takana on sitten nämä meidän monoliittiset web-sovelluspalvelimet. Eli jokainen näistä laatikoista on nyt vaikkapa uusi oma virtuaalikoneensa. Tämä load balancer jakaa näitä pyyntöjä näille eri virtuaalikoneille. Ja nämä sitten käsittelee nämä virtuaalikoneet, ne pyynnöt, eli se sovellus ajetaan siellä, ja sitten tulee vastaus. Ja kaikki nämä virtuaalikoneet, jotta ne voi toimia ikään kuin sama sovellus, niin niiden täytyy tietysti käyttää samaa tietokantaa. Eli tästä syystä tietokanta on yleensä erillään siitä web-sovelluksesta, jos puhutaan, että missä tietokoneessa tavallaan se tietokanta ja sovellus ajetaan. Jos sulla on yhden tämmöisen tietokoneen, vaikka virtuaalikoneen sovellus, ja sä et ikinä aio sitä skaalata isommaksi, niin silloin on ihan ok, joku pikkusovellus, että tietokanta pyörii tavallaan siinä samalla koneella. Mutta jos on nähtävissä se tarve, että pitää skaalata sitä sovellusta, eli käynnistää uusia virtuaalikoneita prosessoimaan sitä käyttäjäkuormaa, niin silloinhan luonnollistikaan se sovelluksen tietokanta ei voi olla siellä niissä virtuaalikoneissa, koska mitenpä se sitä ei tulisi mitään siitä tiedon synkroninusta, jos jokaisessa näissä koneessa olisi tietokanta, niin kun täältä tulee joku pyyntö, se kirjoitetaan tänne, seuraava pyyntö menee tänne, niin eihän täällä tietokannassa, täällä keskimmäisessä tietokannassa ole sitä, mikä äsken kirjoitettiin tänne, ellei tänne taustalle rakenneta jotain älyttömän monimutkaista synkronointihässäkkää, millä koko ajan synkataan sitä tietoa. Ei se taas. Käytännössä siitä ei tule mitään, ja siitä syystä ainoa järkevä ratkaisu on se, että sulla on tietokanta sitten täällä keskitetysti. Ja totta kai tosi isossa järjestelmissä voi mennä sitten useamman tietokoneen ja tietokannan systeemeihin, jossa sitten sitä jotenkin synkataan. Mutta pääsääntöisesti nuo tietokannat on täysin erillään näistä niin sanotusta web-sovelluspalvelimista. Eli tällä tavalla sitten skaalautuu tämmöinen monoliittiarkkitehtuuri. No nyt sitten toinen vaihtoehto, tämmöinen äärilaidan vaihtoehto, tehdä tämmöinen palveliarkkitehtuurin web-sovellukselle, on käyttää tämmöistä niin sanottua mikroservise, eli mikropalvelu, pienpalvelu arkkitehtuuria, joka voi näyttää esimerkiksi tämmöiseltä, tämä sama esimerkki. Eli tässä mikroservisetyyppisessä arkkitehtuurissa, niin meillä on täällä web-palvelin täällä jossakin koneessa pyörii, ja siellä pyörii ehkä myös sitten, siellä saatetaan hostata myös sitä käyttöliittymäosastoa. Eli kun tulee klientilta, tulee eka pyyntö, niin se käyttöliittymä sovelluskäytännössä ladataan sinne browseriklienttiin. Sen jälkeen, kun se on ladattu sinne browseriklienttiin tai mobiileklientti on tehty erikseen, niin sitten nämä klientit juttelee sitten rajapinnan kanssa. Eli ulospäin maailmaan näkyy käytännössä tämä rajapinta, ja näkyy sitten tämä browseriklientin hostaaminen. Sitten se, mitä siellä niin sanotussa back-endissä siellä taustalla on, niin jos siellä on tämmöinen mikroservisityyppinen ratkaisu, niin siellä tosiaan on sitten tämmöisiä pienpalveluita, niin kuin tässä näkyy nämä siniset ja oranssit lootat. Nämä pienpalvelut on sillä erotettu loogisin kokonaisuuksiin, että on vaikkapa tämä varastonhallinta, niin meillä on koodi, joka hoitaa pelkästään sen varastonhallinnan. Ja jotta se varastohallinnan kanssa voidaan kommunikoida, niin se tarvitaan sitten tavallaan sisäisen julkisen rajapinnan. Sitä tämä API tarkoittaa tässä.
ja tällä varastonhallinnalla eli inventorilla on sitten myös oma sisäinen tietokanta. Ja sitten tämä koko sovellus on rakennettu näiden pienpalveluiden varaan, eli jokainen looginen kokonaisuus on tavallaan oma pieni palvelunsa, jota ajetaan käytännössä omissa tietokoneissa tai suoritusyksiköissä. Ja niiden kanssa sisäisesti kommunikoidaan sitten näiden rajapintojen kanssa tai kautta. Ja jokainen pienpalvelu pitää omaa tietokantaansa sitten sisällä. Ja nämä pienpalvelut kommunikoi toistensa kanssa näillä rajapinnoilla. Ja täällä julkisen internetin ja sovelluksen välissä on sitten tämmöinen yksi julkinen API, joka sitten toteuttaakseen jotakin toimintoja, se kutsuu yhtä tai useampaa näistä pienpalveluista. No jos mietitte tätä nyt tämmöistä ratkaisua, niin tämähän nyt näyttää äkkiseltään katsottuna aika sekaavalta, mutta nuolia viuhuu tuossa sinne sun tänne. Niin keksittekö yhtään syytä, miksi kukaan tekisi tämmöistä ratkaisua sovellusarkkitehtuuriin? Tuonne kun pistää yhden tuommoisen API tai oranssikinisen listan, niin se ei välttämättä vaikuta mihinkään muihin sitten. Joo, eli siinä on tavallaan just tuo ajatus, että jos tulee joku uusi palvelu, niin se voidaan luoda ja kehittää aika lailla erillään näistä muista. Tuleeko muita ajatuksia? Toinen hyvä hyöty on varmaan se, että jos joku osa kaatuu, niin muut pysyy pystyssä. Joo, siinä toivottavasti saadaan sellaista virheensietoa siihen, että jos vaikka tuo shipping-osasto tuolta kaatuu, niin sitten se ei pitäisi ehkä vaikuttaa näihin muihin, ja ne toivottavasti pysyy pystyssä, mutta luonnollisesti, kun jos näitä palveluita on monta, ja se tavallaan se palveluverkko alkaa olla aika iso, niin sillä saattaa olla sitten jotakin erilaisia tosi monimutkaisia häiriötiloja, jotka saattaa aiheuttaa siitä, minkä debukkaaminen saattaa olla vaikeaa, mutta noin niin pääperiaatteen tasolla, niin kyllä noin, eli se pitää ainakin tuo sitä vika-asiatohdutta siihen. Tuleeko muita ajatuksia? Miksi tämmöistä kannattaisi käyttää? No, tässä on jotain näitä listattu. Eli täällä hyvissä puolissa ainakin on tämmöinen niin kuin testattavuus, eli kun jokainen looginen kokonaisuus on omana tämmöisenä mikroservisenä, eli käytännössä ne on siis omia sovelluksia, niin on helpohkoa testata tämmöinen yksi looginen kokonaisuus ja testata se läpikotaisesti. Samoin tiimien organisointi on helpohkoa tai helppoa, koska voidaan sanoa vaikka, että yksi tiimi kehittää laskutuspalvelua, yksi kehittää vaikka shippingia, yksi kehittää vaikka user systemsia ja näin poispäin. Ja silloin näiden tiimin ei tarvitse oikeastaan tietää, billingitiimin ei tarvitse tietää mitään shippingitiimin sisäisestä toiminnasta. Ainoa mitä billingitiimin tarvii tietää on, että mikä on se shippingin rajapinta, miten sitä käytetään. Ja shippingi voi hommailla siellä ihan mitä vaan siellä omassa palvelussa, eli siellä omassa sovelluksessaan, ja billingi ei tarvitse sitä välittää, eikä se heille oikeastaan kuulukaan sitten. Ja tästä seuraa sitten se, että kehittäjille, jotka työskentelee näissä tiimeissä tai yhden palvelun parissa, niin sille on helpompi ymmärtää se, ainakin se yhden palvelun tasolla, että miten se palvelu toimii ja mitkä on se palvelun vastuualueet ja miten sen pitäisi toimia, mikä on kenties sen palvelun pitkän tähtäimen tavoitteet. Eli se on sille kehittäjälle on helpompaa. Ja sitten toinen, mikä tämä mahdollistaa, niin myös tämmöisen teknologisen poikkeavuuden. Eli jos nämä on kaikki erillisiä sovelluksia omissa palveluissaan, niin silloin ei välttämättä ole yhtä ainoata teknologiaa lukittuna koko sovellukseen, vaan nämä eri palvelut voidaan vaikka koodata jokainen eri kielellä, eri frameworkilla, jos jostain syystä halutaan. Luonnollisesti siinä nyt ehkä ei ole oikeasti mitään järkeä, jos tuolla tavalla toimittaisiin, mutta ainakin teoriassa. Ja silloin voitaisiin sitten myös valita
valita tuota, aina kuhunkin tilanteeseen parhaiten sopiva teknologia, tai sitten se mahdollistaa myös sen, että tuota, voidaan ottaa tämmöisiä kokeiluja sisään, että aletaan kokeilemaan jotain teknologiaa, aloitetaan jostakin pienestä palvelusta, katsotaan miten se siellä toimii, ja sitten jos se toimii hyvin, niin sitä voidaan laajentaa näihin muihin. Ja tuota, tällä tavalla sitten ei olla niin vahvasti lukittauduttu siihen yhteen teknologiaan. No joo, haittapuolia tässä tietenkin on tämä monimutkaisuus, eli näitä kaikkien täytyy kommunikoida. Siinä joudutaan kirjoittamaan ne apit joka paikkaan. Se on yksi haasteellinen. Tämä integraatiotestaus menee tietenkin heti monimutkaisemmaksi, koska tuota, meillä on nyt kasa erillisiä sovelluksia käytännössä, joiden pitäisi toimia yhteistyössä. Niin siihen testaamiseen joudutaan käyttämään merkittävästi enemmän tuota energiaa, mutta todennäköisesti se myös sitten palkittaa korkeampana laatuna. Ja sitten on tämmöinen discoverability, eli löydettävyys oma haasteensa, eli tarvitaan todennäköisesti joku tuommoinen tämmöinen palvelimanageri jonnekin tänne näin, mikä tarkoittaa sitä, että näitähän ei voida koodata sillä tavalla, että vaikka tänne billingin koodiin olisi, jos se haluaa käyttää tätä shippingin palvelua, mikä on nyt käytössä eri tietokoneessa, vaikka omassa IP-osoitteessa, niin tänne billingin koodiin, sinnehän ei voida hardcodata nyt mitään shippingin IP-osoitetta, eikä näiden muidenkaan, siinähän ei ole mitään järkeä, vaan meillä olisi ajatus siitä, että meillä on shipping-palvelu, mutta me ei tarkkaan tiedä, että missä se on. Niin siinä tulee tämmöinen discoverability, eli että miten nämä palvelut löydetään. Niin se, miten se käytännössä sitten menee, niin on se, että silloin kun vaikka shippingi starttaa, se starttaa jossakin koneessa X, niin se ilmoittautuu tämmöiseen johonkin, tämmöisen palvelumanagerille, että hei, täällä shippingi, olen osoitteessa se ja se. Ja saman tekee kaikki nämä palvelut. No sitten kun billingi tarvitsee tuota shippingiä, niin se voi kysyä tältä palvelumanagerista, että hei, missä se shippingi oli? Ja se saa sieltä sen osoitteen. Ja sitten se voi lähettää pyynnön sinne shippingin osoitteessa. Niin tällä tavalla tämmöisiä lisähaasteita, mitä siinä tulee sitten tähän niin käytännön tekemiseen. Ja tämmöisen mikroserverisen voi myös toteuttaa eri tavalla. On tämmöisiä niin sanottuja event-driven arkkitehtuureja, eli tapahtuma-arkkitehtuureja. Siinä se logiikka on vähän toisenlainen. Siinäkin on tämmöinen ulkoinen palikka täällä välissä, joka on tämmöinen viestin välittäjä manageri. Niin se toimii silloin sillä logiikalla, että tämä billing ei keskustele suoraan shippingin kanssa, vaan silloin kun vaikka billingi saa tiedon siitä, että no niin, että nyt billingi on hoitanut vaikkapa sen, että käyttäjä on tehnyt ostoksen ja käyttäjä sen maksanut, niin kun se maksu on tapahtunut ja pitäisi siirtää tämä tilaus toimitukseen, niin billingi voi ilmoittaa sitten tuossa tapahtuman tänne, että no niin, ilmoitan täten, että maksu on suoritettu, tilaus valmiina toimitukseen, tämmöiselle tapahtuman brokerille, eventtibrokerille. Ja sitten kaikki kiinnostuneet voi rekisteröitä tälle välittäjälle, että no niin, että mä haluan nyt kuunnella näitä viestejä. Eli shippingi sitten tietenkin ilmoittautuisi, että hei, että mä haluan nyt kuunnella näitä kaikkia tilausviestejä, missä on tämä maksu on hoidettu, että pitäisi alkaa tehdä tilaus. Ja silloin se menee sitten niin, että kun tämä billingi ilmoittaa sen tapahtuman, niin tämä viestinvälittäjä lähettää sen viestin eteenpäin kaikille niille, jotka on sitä viestistä kiinnostuneet. Eli se menee tämän. Ei siis tuohon tietokantaan, vaan tuohon shippingin modulille. Eli tämmöinen on sitten se toinen ratkaisu. Silloin tästä matkalta putoaa nämä apit pois. Voidaan käyttää tämmöistä event-driven arkkitehtuuria. Toki voi olla semmoinen hybridiarkkitehtuuri myös, että on käytössä tämä viestihommat ja sitten nämä apit suuria kutsuja varat. Ja sitten toinen myös lisähaaste, mikä tässä mikroservisessa on vielä tietenkin tämmöinen data consistency, eli tämä dataan yhteneväisyys, eli nyt kun meillä on tämä sovelluksen dataa hajautettuna useampaan eri tietokantaan, nämäkin voi olla tietenkin eri tekniikkaa vielä, niin silloin kun vaikka joku tilaus peruutaan, niin sehän vaikuttaa luonnollisesti moneen inventoriin, ehkäpä shippingiin ja billingiin, niin pitää huolta siitä, että se tilaus peruutaan kaikista näistä mikropalveluista, jotta sinne ei minkään jää tästä tietoa kummittelemaan.
Ja. No niin, sitten vielä kun mietitään sitä skaalautumista tämmöiselle mikropalvelulle, niin jos on se iso kuorman tilanne, niin näistä jokainen näistä mikropalveluista sitten pyörii tavallaan omassa niin sanotussa tietokoneessa suoritusyksikössä, niin sitten jos käy ilmi, että vaikka tämä inventori, se vaatii paljon suorituskapasiteettia ja nämä muut ei niinkään, niin siinä suuren kuormituksen tilanteessa sitten tätä inventoria skaalataan, eli se boksautetaan useammalle suoritusyksikölle tämä inventori ajoon, ja sitten nämä, sillä tavalla hoitaa se skaalautuminen, eli sekin on mahdollista. Mutta joo, tosiaan tämä arkkitehtuurijutustelu lähinnä liittyy siihen, että hoksaa sitten sen, että nämä rajapinnat ei aina ole näitä julkisia rajapintoja, vaan ne voi olla myös näitä tämmöisiä järjestelmien sisäisiä rajapintoja, jonka kautta nämä järjestelmän eri osaset keskustelee keskenään. Okei, ehkä tässä vaiheessa hyvä pitää tauko. Onko kellään mitään kysyttävää vielä liittyen tähän? Onko nuo overheadit kuinka isoja? Että tyylin tuplaako se prosessoriajan ja muistin käytön vai? No se overheadien tulee sitten tuosta, että sitä viestintää täytyy hoitaa. Ja jos nämä on nyt eri koneilla nämä mikroserviset, niin aina kun lähetellään näitä pyyntöjä, tuossa käytännössä HTTP-protokollalla lähetetään, niin siitä syntyy pientä viivettä, jos viestit välittyy eri koneiden välillä. Verrattuna siihen, että kaikki on tavallaan saman koneen sisällä yhtä sovellusta, niin se on jotenkin luonnollisesti nopeampi semmoinen ratkaisu. Mutta se, että onko se merkityksellinen sitten se ero, niin se on sitten aina eri asia ja ehkä enemmän tapauskohtainen. Niin sitä oli se processing overhead, eli se viestiliikenne, viestin käsittely, viestin vastaaminen, viestin rakentelu, niin se tulee siinä se overhead. Ja se on tietenkin se overhead, ei ole pelkästään niin kuin prosessointia, vaan se on myös sitten tietenkin tavallaan työmääränä. Eli näitä rajapintoja joudutaan suunnittelemaan ja toteuttamaan näihin mikropalveluihin sitten paljon enemmän kuin mitä tuollaisen monoliittisovellukseen. Ja vaikka käytettäisiin sitä viestinvälitysratkaisua, esimerkiksi siitä esimerkkinä vaikkapa tämmöinen kuin Apache Kafka. Tämä on yksi tämmöinen viestinvälitysalusta, mikä näitä viestejä voisi välittää noiden eri mikropalveluiden välillä, niin siltikin se pitää tämä Kafka-järjestelmä pitää sitten laittaa pystyyn ja pitää suunnitella ne tapahtumat, mitä siellä viestitellään, ja koko se näiden palveluiden yhteenpelaaminen. Eli siitä tulee semmoista lisää vekslausta tulee niin kuin tekemiseen, käytännön tekemiseen kehittäjille ja sitten lisää prosessointia sitten tietokoneelle, kun ne välittää näitä viestejä. Mutta se, että kuinka merkityksellinen se on, niin se on sitten tapauskohtaista. Ja minun mielestä, tai ymmärtääkseni, se yleensä ei ole ratkaisevaa se lisäprosessointi, mikä noista syntyy sitten. Vaan nämä hyödyt, mitä tässä mikropalveluissa on, niin sitten ne kuitenkin on suuremmat kuin mitä nuo haitat. Joo, kiitoksia. Okei, pidetään vartin tauko, eli kello on nyt 18.09, niin jatketaan siis 18.25. Jatketaanpa sitten. Eli seuraavaksi puhutaan vähän tarkemmin siitä, että miten tämä apien eli rajapintojen luomisprosessi oikeastaan menee, tai siis pitäisi mennä. Eli niin kuin tuossa ennen taukoa puhuinkin jo, että nämä rajapinnat pitäisi aina suunnitella ja dokumentoida ennen sitä toteutusta, niin tässä näkyy vielä tämmöisenä bokseina tässä kalvossa, ja tuossa puhutaan siitä, että tämä suunnittelu- ja dokumentaatioprosessi olisi hyvä perustua semmoiseen asiaan kuin Open API. Mitä se on, niin jutellaan siitä kohta. Ja sitten sen jälkeen, jos tehdään rajapintoja laadukkaasti, niin toteutus ja testaaminen ja validointi pitäisi olla myös sitten kaikki nämä kolme pitäisi olla siellä
toimenpidelistalla. Ja jos käytetään tämmöistä test-driven development-tyyppistä toimintaa, niin silloinhan nämä on yhtäaikaisia. Test-driven development tarkoittaa siis sitä, että kun äsken puhuttiin niistä yksikkötesteistä tai jopa integraatiotesteistä rajapinnan osalta, niin tarkoittaa sitä, että ensin kirjoitetaan testi tai testit, sen jälkeen kun testit on tehty, kirjoitetaan toteutus, joka läpäisee ne testit. Tämä toimintatyyli, test-driven development, on aika tämmöinen varma tapa taata oman työn laadukkuus, mutta se on vaikeaa. Se edellyttää sitä, että se toteutus pitää suunnitella etukäteen, jotta sen voi testata. Ja se on myös vaikea sen takia, koska se tavallaan pakottaa niiden testien kirjoittamisen ennen sitä toteutusta. Ja hirveän usein moni jotenkin joko alitajuisesti tai sitten tietoisesti ajattelee sen sillä, että no joo, tehdään testit joskus paljon myöhemmin ja sitten oikeastaan niihin ei koskaan jääkään sitten aikaa, kun siirrytään vaan aina tekemään uutta featureja. Mutta test-driven developmentissa ne testit kirjoitetaan järjestelmällisesti ja sen jälkeen vasta tehdään toteutus ja tämä takaa sen, että kaikista toteutuksista on aina ne testit tehtynä sitten. No joo, mutta tuota TDD:tä kokeillaan sitten käytännössä vähän myöhemmin, mutta tuo Open API, niin mikä se sitten oikein on? Se on tämmöinen spesifikaatio, rajapintaspesifikaatio, eli määrittelykieli käytännössä, ja mikä on luotu useamman yrityksen yhteenliittymänä. Ja se, että miksi tämmöistä tehdään, niin sitä tehdään sen takia, että jos voidaan sopia siitä, että millä tavalla rajapinnat kuvataan, niiden dokumentaatio kuvataan, niin siihen kuvauskielen päälle voidaan rakentaa iso kasa erilaisia työkaluja. Voidaan rakentaa erilaisia dokumentaatiogeneraattoreita, jotka siitä API-määrittelystä automaattisesti generoi tämmöisen HTML-dokumentaation, vaikkapa niin kuin nähtiin täällä vaikka tämä Googlen dokumentaatio. Tässähän meillä on HTML-pohjainen dokumentaatio, ja tästä nyt ei sitä näe, mutta olen 100% varma, että kukaan ihminen ei ole tätä HTML-näkymää käsin koodannut, vaan tämä on tehty jonkun rajapintamäärittelyn perusteella koneellisesti. Ja sen mahdollistaa se, kun on yhteisesti sovittu määrittelykieli, eli määrittelyspeksi ja sen standardi. Se mahdollistaa myös muiden asioiden, se mahdollistaa kokonaisten rajapintatoteutusten automaattisen generoinnin niistä. Eli kun on valittu vaikkapa, että tehdään nyt rajapinta vaikkapa sanotaan Javalla, niin otetaan se määrittelydokumentti, niin siitä voidaan sitten koneellisesti luoda se rajapinnan Java-toteutus tiettyyn pisteeseen asti, tai jollakin muulla kielellä toteutus. Voidaan tehdä automaattisia testejä, tai jotain muita konfiguraatioita, esimerkiksi pilvijärjestelmiä. Tämä on se hyöty, miksi näitä tehdään tämmöisellä yhteisesti sovitulla määrittelykielellä. Ja sitten kun ne tehdään, tai viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, on se, että kun on yhteisesti sovittu määrittelykieli, niin kaikki ymmärtää sen asian samalla tavalla. Eli puhutaan samaa kieltä kirjaimellisesti. Eli ei ole sitä vaaraa, että joku ymmärtäisi sen kuvauksen eri tavalla kuin toinen, jos molemmat ymmärtää sitä käytettyä määrittelykieltä. Ja tämä Open API on alun perin pohjautuu tämmöiseen Smart PR-softwaren, se firman kehitystyöhön. Ja heillä oli alun perin tämmöinen niin sanottu Swagger-spesifikaatio. Eli tämä oli tämmöinen määrittelykielisen rajapintojen määrittely. Ja sitten useampi firma totesi tämän aika hyväksi, ja ne perusti tämän sitten tämmöisen Open API Initiative-konsortion, joka otti tämän Swagger-spesifikaatio kielen pohjaksi siihen, ja siitä syntyy sitten Open API. Ja tästä syystä, jos te hommailette tuon Open APIin kanssa jotakin, niin aika usein monessa työkalussa tai jossain terminologiassa tai jossain tulee vastaan tämä Swagger-termi, vaikkapa Swagger 2.0, jotain tämmöistä. Se viittaa siihen speksiversioon. Niin tämä on niin hyvä tiedostaa, että tämä Swagger on siis tämän Open APIin vanha nimi, ja on kyse kuitenkin samasta asiasta. Ja
Tämähän OpenAPI ei ole siis ainoa tämmöinen rajapintojen määrittelykieli. Näitä on muitakin. Tässä on pari esitetty, tämmöinen kuin RAML tai API Blueprint. Nämä molemmat tai kaikki kolme tekee enemmän tai vähemmän samaa asiaa, mutta tämä OpenAPI on näistä ylivoimaisesti suosituin. Joten siitä syystä sitä tällä opintojaksolla käsitellään. Ja OpenAPI, sitä määrittelykielestä on useampia versioita. Tämä versio 2 on se, mistä se starttasi, ja se oli alun perin, tunnettiin tällä Swagger 2 nimellä. Nykyään viimeisen versio on se 3.1, korjaan 3.2 taitaa olla. Ja jos katsotaan vähän, että mitä se näyttää tämmöinen OpenAPI. OpenAPI dokumentti, niin se näyttää tämmöiseltä. Tässä on nyt rajapintamäärittelyn esimerkki, se on tässä. Eli tämmöisellä syntaksilla määritellään rajapinta, ja tämä on nyt OpenAPI-pohjainen syntaksi, tai OpenAPI-syntaksi. Ja se, mitä se OpenAPI määrittelee, niin se määrittelee tämän rakenteen, tämän dokumentin rakenteen, että minkälaisia kenttiä siellä on, mitä ne tiedot niissä kentissä on, ja miten nämä kentät seuraa toisiaan, ja niistä seuraa se, syntyy se API-määrittely sitten. Eli täällä alussa on tämmöistä headeriosastoa, missä on tästä yleistä, että mikä OpenAPI versio tässä dokumentissa on käytössä ja vaikka mistä palvelulta tämä löytyy, millä lisenssillä tämä on, mikä tämän dokumentin versio on ja näin poispäin. Ja sitten alkaa tässä tämä varsinainen rajapintapolkujen määrittely. Eli tässä on polku kautta pets. Eli meillä olisi tämmöinen palvelin, petstore.swagger.io kautta v1 kautta pets. Meillä olisi tämmöinen resurssi tässä meidän rajapinnassa tarjolla. Ja siihen rajapintaan sitten tähän resurssiin tarjolla sitten get-operaatio, post-operaatio, ja siinäpä ne olikin. Ja nyt sitten tämä get-operaatio on tässä kuvattu. Tässä. Eli tässä kerrotaan aika tämmöinen yhteenveto, mistä siinä on kysymys. Mikä on tämmöinen operaatio ID, jokaisella operaatiolla on yksilöllinen ID. Sitten on tämmöisiä tägejä, jossa on iso rajapinta, niin siinä voidaan tägätä näitä operaatioita. Sitten kuvataan, että minkälaisia parametreja tämä ottaa vastaan, mikä sen parametrin tyyppi ja mikä sen nimi on. Tässä on tämmöinen query-parametri, eli tuo tarkoittaisi käytännössä sitä, tuo parametri tuossa, että meillä olisi tämmöinen polku, johon lähetettäisiin tuohon pets, tuonne lähetettäisiin get-pyyntö, ja tässä tämä query-parametri limit tarkoittaa siis tämmöistä parametria, mikä tulee kysymysmerkin jälkeen. Limit on vaikkapa 100. Tämä tarkoittaa sitä, että nyt halutaan hakea tästä lemmikkieläinkaupasta kaikki nämä lemmikit, mutta rajataan se lukumäärä 100, niin kuin se tässä on kuvattu, how many items to return. Eli tässä kerrotaan, mikä tämän parametrin kuvaus on, tai tarkoitus on, onko se oltava paikalla vai ei, mikä on sen parametrin tietotyyppi, eli se on integri ja mitä muotoa integrissä. Sitten täällä kuvataan vastaukset, eli minkälaisia vastauksia voi tähän get-pyyntöön tulla. Voi tulla vastaus koodilla 200, eli statuskoodi 200, mitä se tarkoittaa. Minkälaiset headerit on siinä vastauksen vastausviestissä. Minkälainen on se vastauksen sisältö, ja mikä on se vastauksen sisällön tietotyyppi, eli JSONin rakenne, ja tässä sitten on tämmöinen skeema. Tämä tarkoittaa, että tämä tietorakenne on määritelty myöhemmin täällä tässä dokumentissa. Voidaan hakea täältä, tämä on tämmöinen ref, eli se viittaa tämmöiseen paikkaan. Components kautta schemas kautta pets. Se on täällä alhaalla. Components kautta schemas kautta pets. Eli se, tämä pyyntö käytännössä siis palauttaa taulukon. Ja sen taulukon elementit on tyyppiä pet. Eli taulukossa on objekteja, joissa on tämmöiset kentät, ID, name ja tag. Eli tässä on hyvin tarkkaan määritetty tämä koko rajapinnan rakenne. Resurssi, tunniste, eli se polku, operaatiotyyppi, minkälaisia parametreja se pyyntö edellyttää tai mahdollistaa, minkälainen vastauksen rakenne, mitkä on vastauksen vastauksen rakenteessa kaikki kentät, mitkä on niitä tietotyypit, mitä tietotyyppiä ne on, tai mikä niiden tarkoitus on ja näin poispäin. Eli käytännössä
tässä kuvataan ne samat asiat, mistä puhuttiin täällä Googlen tässä esimerkissä silloin, kun käytiin tätä läpi. Eli tämä on se, mitä on tuo, mikä on Open API -määrittelykieli. Eli se tarkoittaa sitä kieltä, millä tämä tämmöinen dokumentti kirjoitetaan. Ja nyt tätä tämmöistä Open Apia, vähän niin kuin ohjelmakoodiakin, voi totta kai kirjoittaa monella eri tavalla. Voidaan kirjoittaa vaikka notepadilla, alkaa tästä paukuttamaan, että no niin, Open API 2. ja versio 3.0.1, rivivaihto, info. Voi tällä tavalla alkaa kirjoittamaan. Aika työlästä, eikä ole mitään tämmöisiä koodausapuja, kuten syntax highlighting, eli värikorostuksia, eikä nähdä tästä suoraan mitenkään, että mennäänkö tämä edes oikein syntaksimuodosta. Jotenka on kehitetty erilaisia työkaluja, tai on olemassa erilaisia työkaluja. Tällä Swagger-firmalla on tämmöinen kuin swagger.io-työkalusetti. Heillä on täällä tämmöinen API-kehitystyökalu. Ja heillä on tämmöinen Swagger Hub, eli käytännössä tämmöinen web-sovellus, jossa voidaan, niin kuin tässä kuvassa näkyy, mä avaan sen kohta tuon sovelluksen, niin voidaan tavallaan pitää useampia näitä Open API-projekteja, eli API-projekteja auki, tallentaa ne sinne, niitä voidaan siellä katselmoida ja jakaa sitten halutulle joukolle. Ja siinä mukana tulee sitten tämmöinen selaimessa tämmöinen editori, missä voidaan kirjoittaa sitä Open APIa. Ja se samalla tähän oikean puolen näkymään sitten piirtää tämmöistä tai generoi sitä HTML-dokumentaatiota, mistä se API-rakenne on helpommin nähtävissä. Sekä se validoi sitä dokumentteja koko ajan. Tästä on myös saatavilla sellainen standalone-versio, mikä voidaan asentaa koneelle ja sitten omalla koneella sitä työstä. Mä näytän, miltä tämä näyttää, tämä Swagger Hubi. Eli kun on tunnukset tänne, niin tämä on tämmöinen Swagger Hubi. Täällä voi olla näitä projekteja sitten. Ja ne voi olla joko julkisia tai ei. Ja tästä kun luodaan uusi, niin täällä on eri vaihtoehtoja. Voidaan luoda uusi API. Voidaan tuoda tämmöinen Open API sisään. Tai sitten tämmöinen domain-organisaatio, missä voi olla useampia apeja sitten eri tavalla sisällä. Nyt kun mä luen tästä uuden APIin, niin se kysyy, että millä Open API-versiolla haluat työskennellä. Otetaan tuosta 3. Tässä on tarjolla erilaisia tämmöisiä templateja, eli ei tarvitse aloittaa tyhjästä sitä Open API-dokumentin kirjoittamista. Siellä on muun muassa tämä PetStore, mitä äsken katsottiin. Otetaan vaikka se. Sitten voi ottaa tästä tämän esimerkin, vaikka näin. Onko se julkinen vai ei. Näillä taisi olla joku rajoitus näihin yksi privaattiprojekteihin. Piti olla joku maksullinen tili, että niitä voi olla enemmän. Mä laitan tämän nyt julkiseksi. Sitten on tämmöinen automock, missä tavallaan se tekee semmoisen yksinkertaisen rajapintatoteutuksen, mihin voisi lähettää sitten niitä pyyntöjä, ja sitten se vastaa aina tämmöisillä staattisilla vastauksilla sen rajapintaspeksin mukaisesti. En ole tässä itse asiassa käyttänyt koskaan. Katsotaanpa, toimiiko se. Toimii. Ja tässä se nyt on sitten tämä rajapinta auki. Meillä on tässä nyt tämä PetStoren template on käytössä, eli tämä pohja. Ja nyt miten tämä toimii, tämä editori sitten, niin tästä mä voisin alkaa muokkaamaan nyt sitten, eli kirjoittamaan Open API-määrittelyllä tätä omaa rajapintaa. Ja tämmöinen template tietenkin on siitä hyvää, että se mahdollistaa sen, että ei tarvitse ihan jokaista syntaksia osaa muistaa itse ulkoa, vaan voi katsoa, että no niin, mitenkäs tämmöinen get-pyyntö tai operaatio tässä määritellään ja miten määritellään nämä erilaiset vastaukset vaikka tänne 400 virhekoodi tai 200 ja näin poispäin. Ja sitten se tässä vasemmalla tarjoaa tämmöistä helppoa navigointikeinoa, missä voi hyppiä. Eli tämä Swagger Hub-työkalu nyt tunnistaa sitten, tai parsii koko ajan lennossa tätä Open API-dokumenttia, ja sitä myötä tarjoaa täällä sitten nämä navigaatiotoiminnallisuudet. Ja täällä oikealla sitten näkyy tämä Swagger Hubin generoima
generoimaan tuota dokumentaatio, eli miltä se näyttäisi sitten tällä dokumentaatiogeneraattorilla. Eli tässä näkyy nyt tämä get-operaatio tähän polkuun ja operaation kuvaus, mitä parametreja siellä on, mitä vastauksia on ja näin poispäin. Eli tämä on aika kohtuullisen hyvä tähän OpenAPin kirjoittelemiseen. Huono puoli tässä on se, että se pitää yhä kirjoittaa käsin. Eli yhä, jos vaikka mä unohan tämmöisen kaksospisteen on kirjoittanut, niin tämä sitten kohta ilmoittaa, että täällä on virhe. Ja nämä virheilmoitukset on enemmän tai vähemmän mystisiä. Nyt se on itse asiassa yllättävänkin hyvä, se kertoo tässä, että sieltä puuttuu kolon, eli kaksospistemerkki puuttuu tuolta. Mutta monestikin nämä virheilmoitukset saattaa olla semmoisia, että niistä ei ole suuremmin apua, ja sillä on joku mystinen syntaksivirhe. Ja ainakin aikaisemmin, kun olen tätä kokeillut, niin on ollut semmoisia, että ne virheet tavallaan jää jotakin haamuvirheitä, mistä se ei pääse eroon, ja sen kanssa työskentely on aika sellaista takkuavaa. No muita, mitä täällä on ominaisuuksia, täällä on eksportti. Täällä on niitä koodigeneraatioita, mistä puhuin. Eli jos täältä nyt eksportataan klientti STK, niin täällä voi valita kielen vaikkapa Javalle, tai C-Sharpille, tai PHPlle, tai Swift-kielelle, tai mitä täällä nyt onkaan. Ja siinä tulee sitten käytännössä olion rajapinta, jota mä voin käyttää vaikka omassa Python-projektissa, tämän kyseisen rajapinnan kanssa asiointiin. Eli tarkoittaa sitä, että minun Python-koodissani minun ei tarvitsisi rakentaa niitä HTTP-pyyntöjä käsin, vaan mä voisin kutsua vaan STK-funktiota, että no niin, haepa nyt sieltä tilausten kaikki tiedot, tai haepa tämän yhden tilauksen tiedot. Eli ei tarvitsisi koodata sitä HTTP-pyyntöä käsin. Samoin kuin täältä saa koodi generoitua sitten myös serveritoteutuksen näille tekniikoille, eli ASP.NET Corelle, Node.js:lle, tämä Python ei toimi, tai ainakaan ei toimi jonkun aikaa Go-kielelle, sitten erilaisia Java-juttuja, Pythonin Flask frameworkille ja näin poispäin. Ja nämä tarkoittaa sitä, että siinä on tuolla teknologialla, mikä tässä on valittuna, niin se tekee toteutuksen tälle rajapinnalle. Eli kaikki, mitä tänne on kirjoitettu, nämä polut, niin niille on toteutukset siellä sitten vaikka siinä koodigeneraatiossa. Ja se on taas sitten vähän tilanteesta riippuen ja ehkä omasta osaamistasosta ja muokkaustarvesta riippuen, että onko se hyödyllinen vai ei. Että tekeekö ne hyväksi vai aika huonoksi. Mutta täällä on kuitenkin tämmöiset mahdollisuudet. Ja näitä koodigeneraatiotyökaluja on myös muitakin. Eli tässä on yksi esimerkki siitä, että mitä tämmöinen standardi API-määrittely kieli mahdollistaa. Eli mahdollistaa myös automaattisen koodigeneroinnin. Täällä on myös dokumentaatiogenerointi. Ja by the way, tässä on yksi vinkki teille siihen pisteytettyyn harjoitustyöhön. Siinä oli se pisteytettävä kohta, että sitä rajapintasuunnitelmasta on se HTML-pohjainen dokumentaatio. Tässä on yksi keino, miten sen saa. Jos teillä on se OpenAPI-rajapinta määritetty, niin ei muuta kuin swagger hubiin. Ja tänne pasteaa sitten sen OpenAPI-rajapintamäärittelyn. Ja täältä vaan export-dokumentaation. Ja voi valita muutama eri vaihtoehto, tuosta kun nappaa HTML. Niin täältä tulee sitten tulee HTML-dokumentaatio tuossa sitten tiedosta, josta se lähtee liikkeelle. Sitä voi esimerkiksi käyttää siinä. Eli aika helppo keino siihen. Mutta tämä työkalu ei, tosiaan tämä editorin hankaluuden takia, ei ole minun oma suosikki. Ja myöskään sen takia, että tämä pakottaa osaamaan tämän OpenAPI-syntaksin ulkoa. Se OpenAPI-speksi on aika monimutkainen. Ja helposti käy niin, että jos tätä alkaa käsin kirjoittamaan, niin siitä kyllä saa aikaa palaamaan varsinkin ekolla kerralla, kun taistelee se speksin kanssa, että miten se pitää muotoilla mikäkin asia, vaikka tavallaan se suunnitelma itse olisi verrattuna yksinkertainen. Eli tämä ei ole minun suosikki, mutta tämä seuraava työkalu on tämmöinen kuin stoplight.io. Tämä on tämmöinen visuaalinen, eli käytännössä graafisen käyttöliittymä omaava työkalu, jossa voi kivasti tämän näköisestä käyttöliittymästä
Otanpa. Tämän näköistä käyttöliittymästä pystyy kliksuttelemaan tuo rajapintarakenteen. Ja tämä luo sen OpenAPI-speksin tämän kliksuttelun tuloksena. Ja tällä keinolla niin tämmöisen rajapintasuunnitelman tekeminen on vähintäänkin 100 kertaa nopeampaa kuin mitä käsin OpenAPI-speksiä kirjoittamalla. Ja lopputulos on kuitenkin sama. Eli saa sen OpenAPI-speksin. Niin tämä on mun oma henkilökohtainen suosikki tähän. Meillä on nyt sen verran vähän aikaa tässä käytettävissä, enää 10 minuuttia, että ei mennä enää tähän, että miten tätä työkalua käytetään, vaan katsotaan sitä sitten ensi kerralla, sitä työkalun käyttöä. Mutta voisi olla tämmöinen kotitehtävä teille, mikä on työkalun riippumaton, eli sen voi tehdä millä vaan. Kuitenkin pakottaa teidät vähän miettimään sitä rajapintasuunnittelua. Tämän tehtävän tekeminen ei ole pakollinen, mutta jos haluaa harjoitella rajapintasuunnittelua, niin silloin suositeltava. Tässä on tämä harjoitustyön ohje. Tässä lukee, että käytä tätä Stoplight.io-työkalua. Ja nyt me ei ole tätä tässä oppitunnilla käytetty, niin voitte itse oman harkinnan mukaan miettiä, että haluatteko käyttää tätä Stoplight-työkalua, opetella sitä itse, vai teettekö toisella vaihtoehdolla, mikä on se, että kirjoitatte tekstidokumentin itse, vaikkapa Wordillä, jossa kuvaatte tämän rajapintasuunnitelman. Se on tavallaan ihan sama kummalla sen tekee, tekeekö Stoplightilla vai tekeekö Word-dokumenttia sen suunnitelman. Pääpointti olisi kuitenkin se, että olette miettimään sitä, että miten tämmöinen rajapinta suunnitellaan, mitä asioita siinä suunnitelmassa pitäisi olla. Ja tämän harjoituksen suunniteltavan kohteena on tämmöinen sääasemapalvelun rajapinta. Ja tässä tosiaan on ainoastaan tarkoitus suunnitella sitä rajapintaa, ei missään tapauksessa koodata sitä toteutusta millään lailla. Ja nyt mitä se suunnitelmassa pitäisi olla sitten kaikille niille toiminnallisuuksille? Pitäisi olla se polku, eli se resurssi, mitä se rajapinta tarjoaa. Pitäisi olla sille resurssille se operaatiotyyppi, eli mitä sille voidaan tehdä. Voidaanko sitä resurssia vaikka lukea, päivittää tai poistaa tai luoda uutta. Pitäisi olla kaikille operaatioille kuvaus, että mistä siinä on kysymys. Pitäisi olla määritettynä se tuo tietorakenne sille pyynnölle, että minkälainen se oikein on, se pyynnön tietorakenne. Ihan samalla tavalla kuin meillä oli täällä, tässä oli vaikka tämä Googlen rajapinta. Niin täällä oli määritetty, että jos haluat luoda viestipohjan Google sähköpostiin, niin pitää lähettää pyyntö, jossa on tämänkaltainen rakenne. Ja sitten pitäisi tietenkin olla sitä vastauksesta, että mitä se palvelin vastaa, jos se operaatio meni niin kuin piti, mikä HTTP-statuskoodi siinä on siinä vastauksessa, ja mikä on se vastauksen tietorakenne. Eli samalla tavalla, niin kuin se pyynnön tietorakenne pitäisi suunnitella, niin se vastauksen tietorakenne pitäisi suunnitella, jos se vastaus sisältää mitään. No sitten tässä on tämä, että mikä tämä sovelluksen toimintalogiikka oikein on. Eli täällä on nyt tämmöinen sääasemapalvelu, kuvitteellinen sääasemapalvelu, mikä mahdollistaa tämmöisen joukkosääpalvelun, eli että kuka tahansa voi askarella oman sääaseman ja sitten liittää se tähän palveluun ja lähettää sinne tietoa. Ja miten se toimii, niin on se, että täytyy eka olla käyttäjätunnus siihen palveluun, henkilökohtainen käyttäjätunnus. Eli se käyttäjätunnus pitäisi pystyä luomaan näillä tiedolla. Jokaisella käyttäjällä pitäisi pystyä olemaan useampia tämmöisiä sääasemasensoreita. Eli sääasemia. Mulla voisi olla vaikka yksi sääasema vaikka omalla takapihalla, toinen voisi olla vaikka mökillä ja kolmas voisi olla vaikka työpaikan katolla. Eli jokaisella käyttäjällä voi olla useampia näitä sääasemia. Terminologisella asemalla on tämmöinen sensori. Ja kun se sensori lisätään siihen, tai se asema lisätään siihen järjestelmään, niin pitäisi tämmöiset tiedot kertoa siitä. Eli mikä on sen vekottimen tyyppi, joku kuvaus siitä vaikkapa, tämä asema on minun takapihallani. Sitten pitäisi olla sijainti, latitude, longitude ja koordinaatteina. Ja pitäisi olla jollain tavalla ilmaistu, että
minkälaisia tietoja tämä asema mittaa. Tässä on lämpötila, kosteus, sademäärä, tuuli ja pilvisyys. Sitten kun tämä sensorin tai sääaseman eli sensorin rekisteröiminen järjestelmä on onnistunut, niin se järjestelmä pitäisi antaa sille tämmöinen yksilöllinen tunnus, vaikkapa joku tämmöinen. Ja sitten kun tämmöinen sääasema on rekisteröity tuonne järjestelmään, niin sitten sillä sääasemalla voidaan lähettää sitten siihen tähän palvelun rajapintaan niitä säätietoja. Sitä tarkoittaa tämä. Ja kun lähetetään niitä tietoja, niin pitää tietenkin kertoa, että mikä asema sieltä lähettää ja mitä tietoja. Tuleeko sieltä vaikka lämpötila vai kosteus vai mikä se on ja mikä sen arvo on. Ja tietenkin pitäisi olla myös se, että milloin se on mitattu se mittausarvo. Sitten pitäisi tässä systeemissä olla mahdollista tämmöisille kirjautumattomille käyttäjille rajapinnan kautta hakea sitä mittaustietoa. Ja siinä mittaustiedon mukana pitäisi olla se, että kuka sen on myös lähettänyt. Ja sen tässä on myös mahdollisuus sitten hakea tällainen historiatietoja, eli jollakin alku- ja loppupäivämäärällä. Eli vaikkapa lämpötilat Oulusta viimeisen viikon ajalta. Eli tämmöinen toiminnallisuus, kun on kuvattu, niin nyt tämän kuvauksen perusteella teidän tehtävä olisi sitten nyt miettiä, että minkälainen se rajapinnan rakenne siinä olisi, minkälainen rajapinta vaadittaisi, jotta nämä toiminnallisuudet saataisiin pelaamaan. Ja se rajapinta, kun mietitte, niin tässä on ne asiat, mitkä siellä pitäisi miettiä siinä rajapinnassa, siinä suunnitelmassa. Ja nämä nyt tarkoittaa sitä, että kun te mietitte ja suunnittelette sen, niin kirjaatte nämä sitten tuonne vaikka Word-dokumenttiin, tai sitten jos haluatte, niin voitte tehdä tunnarin ja kokeilla tätä stoplightin käyttöä. Tämä käyttöliittymä on minusta ainakin melko tämmöinen suoraviivainen ja selkeä. Eli jos ymmärtää rajapinnoista jotain, niin silloin tämän käyttöliittymän kautta aika helppo se klikkailla kohdalleen. Mutta tämän käyttäminen ei ole välttämätöntä. Katsotaan ensi kerralla yhdessä, että miten tämä toimii. Okei, siinä olisi kotitehtävä. Tämä kotitehtävä tulee tuonne Moodleen listalle. Voitte sieltä lukea sen sitten. Ja meillähän on seuraavat tunnit sitten, milloin meillä on. Nyt on tiistai, niin meillä on ensi viikolla, just viikon päästä. Ensi viikolla meillä onkin tiistai-iltana tämmöinen monsterisessio 5-9. Niin ehditään silloin katsoa tarkasti, että miten tällä OpenAPI-työkalulla stoplightilla tämmöinen rajapinta oikeastaan tehtäisikin. Niin olisi hyvä, että olisitte asiaa miettinyt ja työstänyt ainakin jonkin verran, jos ette edes tai kokonaan tätä harjoitusta tee, mutta olisi kuitenkin erittäin hyödyllistä, että jonkin verran sitä olette miettinyt. Ja tämä on just sitä samaa miettimistä, mitä siinä pisteet tässä harjoitustyössä se eka kohta, se rajapinnan suunnittelu sitten sisältö. No niin, onko mitään kysyttävää? Jos ei ole, niin ei muuta kuin hyvää illanjatkoa ja palataan asiaan sitten ensi viikon tiistaina. Joten tämä oppitunti oli sitten tässä. Moi!